Miten sinun päiväsi alkoi? Minun alkoi sillä, että siinä 6:30 aikaa heräsi ja nousi ylös, tuli tuohon tupaan ja sytytin hellanpesään tuleet, nostin kaurapuurokattilaan siihen hellan kannelle ja latasin sitten vanhaan, mitähän tuo olisi lähemmäs 60 vuotta vanhaan, kahviperkolaattoriin veden ja vöönät ja nostin sen siihen kaurapuurokattilan vierelle odottamaan kiehumista. Sitten menin vielä hetkeksi sänkyyn. No näin minun aamu alkoi oikeastaan aika, siis tosi mukavasti, tosi mukavasti. No sitten juotiin kahvit, siinä kahvin aikana kattelin pikkusen kännykästä tämän päivän uutisia ja silloin se iski. Siis se kerta kaikkiaan vain iski, tuonne korvien väliin, tämän aamu uutisia lukiessa. No siis mikä iski? Iski se vanha Lasse Mortensonin laulu. Kuinka kukaan voisi rakastaa tätä kurjaa maailmaa? Eihän sitä nimittäin mihinkään päässyt, että kun uutisia lukee, niin sieltä kaikkein helpoimmin sen tajua, että kyllä tämä on tietyltä osin ihan kurja maailma. Tuosta kun katselen meidän tämän huoneen ikkunasta ulos, niin Merijärvellä kaikki näyttää niin todellakin harmaan rauhalliselta. Pitää nyt joku koululainen vispaa polkupyörällä tuossa ohimenevältä tieltä koulua kohti ja pari autoa siitä on nytkin jo mennyt. Täällä näyttää rauhalliselta, mutta maailmalla aika monin paikoin todella kurjalta. Kurjalta näyttää monen ihmisen elämä. Kuinka kukaan voisi rakastaa tätä pimeyden maailmaa? Niinhän se Lasse Mortensson aikanaan lauloi. Mutta hänen laulussa oli myöskin vastaus. Hän sanoi, että Jumala voi yksin uudistaa ja Jumala voi yksin rakastaa tätä kurjaa maailmaa. Ja muistatko, miten ne laulun sanat jatkuvat? Kuinka kuka suuren pahan karkoittaa, joka uhkaa maailmaa? Ja taas Lassella oli vastaus, että Jumala yksin voi. No, ei Raamatunkaan mukaan tietysti ole tässä loppusuoralla kovin kauniita asioita odotettavissa, tämä ihmisten pahuus näyttää vain yltyvän. Mutta siitä huolimatta siellä kaiken taustalla on Jumala, joka sanoo, että hän rakastaa. Tuo tuttu Raamatun kohta Johanneksen evankeliumin 3. luvusta, se 16. jae, jossa sanotaan, että Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Siinä on se Jumalan suuri rakkaus meitä kohtaan. Ja tämän rakkauden yhteyteen Raamattu meitä kutsuu uudestaan ja uudestaan. Se on ihan todellista. Se, että ihmiset ovat kautta aikojen uskoneet tuohon Jeesukseen, niin syntien sovitukseen, minkä Jeesus teki kuolemalla Kolkata ristillä. Se on tuonut ihmistä sisimpään kaiken myrskynkin keskellä rauhan. Se on jotakin niin äärettömän kaunista. No tätä taas tänä aamuna sinullekin kehun ja suosittelen. Keskellä pahan maailman voi löytää rauhan Jumala. Oikein hyvää viikon jatkoa sinulle. Saako tästä viikosta tulla sinulle hyvää viikkoa?